Joo, sunnuntai-ilta siellä ruppemassa. Tuleva kalamies nukkumishomma. Mikä siellä huutaa? Viuvi. Siellä on nukkumamies siellä. Katsotaan, mikä näköisenä siellä nukkuuttaa. Tämän näköisenä siellä nukuuttaa. Tämän näköisenä nukuut siellä. Tämmönen kaveri siellä möryvää. Sieltä vähän verhon väliin, sieltä katsotaan vähän. Sieltäkö sinä katot? Kyllä. Juhannus meni tuossa ja ei sinä mitään huomenna töihin ja työhommia Niin on. Huomenna työhommia. Sua nähdä, että missä vaiheessa sitä onko tiistai vai maanantai? No varmaan saattaa olla tiistai, ehkä se kalastuspäivä sitten, että käy vaan taas jossain uudessa kalastuspaikassa. En tiedä, että nyt on hyvä ilma, pitää tuossa illalla ehkä käydä iltapiistossa, että haave ja ahvenen jikkasti, jos ottais vähän tuohon väliin ja näin nikkästi. Mutta kyllä sillä kaikkea noita pinturikalastusta tullut ja lohikaloja ja taimenien kalastusta ja harjuksen kalastusta. Semmoisellekin paikalle kävemisen harjuksia on mahdollisuus suoha. Ja sitten kaikkea ei mahdollista. En itse asiassa selittää, mutta kyllähän työ tiedät. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Opetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Siellä on tämmöiset iltapyörimiset nyt menossa. No niin, hei hei.